Hei. Ai, etkö pääsekään vahtimaan Eeviä huomenna? Voi harmi. No, kyllä sitten varmaan joku muu tulee vahtimaan. Joo, paranemisiin. Ja nähdään. Mitä minä nyt teen? Mistä minä saan lastenvahdin? Hei, pääsitkö lapsenvahdiksi? Hyvä, voitte tulla tänne haastatteluun. Ja sitten seuraava. Hei, voitko tulla meille lastenvahtihaastatteluun, niin katsotaan kuka oli sitten hyvä lastenvahti. Ja sitten seuraava. Meille tulee pian muutama lastenvahtihaastatteluun, niin sinä saat sitten itse valita, sitten, että kenet haluat lastenvahdiksi. Oi jee, mä valitsin sit jonkun hyvän. Eikä mitään naapurin mummoa. Ensimmäinen voi nyt sitten tulla sisään. Kukas sinä olet? Ihan jokainen tietäisi. Minä on Martti. Super Martti. Ne on super Tampereelais. Toi on täydellinen äiti, se on hyvä. Kiva, että sä tykkäät musta tosi paljon. Toivottavasti mä voin sanoa oikeesti sen lastenvahtikohtaista, koska sitten se olisi olemaan tosi kiva, että se olisi vaan herkkoja koko ajan. Kiva niin voit kyllä sitten olla meillä tänään, mutta ehkä 2 vuoden päästä voisit vastailla se lastenvahti. Ei kun Martti on täydellinen. No niin. Eevin äiti on ihan tyhmä. Jahas. Sitten seuraava potilas, lastenvahti. Moi! Hei, minä olen Hilja Hiirulainen. Moi sinua pientä, oletko sinä ollut lääkärissä vähän aikaa? Joudutkohan sinä päivystykseen? Näytät vähän kalpealta. Seuraava. Mä oon Ismu ja mä oon teidän isän kaveri. Jahas! Tiedän, että se oli sun repliki, mutta mä haluan sanoa se, kun oli kivaa. Ei mitään iskän kaveri. Seuraava. Tää seuraava on nyt sitten viimeinen, että tää on nyt sitten se viimeinen vaihtoehto, että tää on sitten parasta ja hyvä. Mikä on? Smelly Shelly. Äiti, mitä tarkoittaa smelly Shelly? No se on vähän niinku haiseva simpukka. Voi kuinka kamala pettymys. Ei tääkään oo hirveen kiva. Ei se osaa se oma nime, miten se muistaa mun nimen? No, kaipa mun nyt sitten pitää jäädä kotiin. Oiste, moi taas! Minä tulin tänne vähän tälleen niinku vahtimaan Eeviä, kun tuo minun ihana poikani soitti minulle, että Eevillä ei ole lastenvahtia ja että hän tarvitsisi jonkun vahtimaan häntä. Jee, mummi on paras! Jahas. Niin minä nyt varmaan tässä sitten, Martti, mitä se oli? Lähden. No okei, no oli kiva tavata. Kuulumisiin. Kuulumisiin. Papana haisee.